Huomenta. Haluaisin esitellä, tässä on meidän ihana perheenjäsen Karma. Karma, tule tänne. Tule tänne. Hän on Karma. Hän on Belgian paimenkoira Malinois. Täyttää nyt keväällä 2 vuotta. Hän on aivan ihana ja kyllä maailman paras ystävä. Se on jotenkin ihana, miten nuo eläimet ja koirista nyt itsellä se pisin kokemus, niin ne on niin lojaaleja ja niiltä saa niin sitä pyyteetöntä rakkautta. Ihmiskunnalla olisi paljon opittavaa koirista. Täällä on ihanasti linnut laulaa ja täällä on tämmönen pikkuinen lumisade. Mut lumisade puhdistaa. Se on ihan hyvä, että vähän leijailee. Koska sitä puhdistamista ei koskaan niinku voi tulla liikaa. Täällä on vähän liukasta. Vähän liukasta. Ne. Haluan näyttää, että tuossa menee tie vieressä. Toi vähän tulee tieääntä, mutta tuossa on tommonen ihana virtaava vesi. Ja löysin tuon paikan eilen ja se on jotenkin tosi voimaannuttava kuunnella sitä ja maadottava sitä veden virtaavaa ääntä ja tosi kaunis paikka. Ihana kun alkaa vähän lumeet sullaa, niin pääsee tuohon meditoimaan ja miksei siinä voisi nytkin olla. En tiedä miten paljon toi tiehälinä ja tieäänet Mut joo, nyt näytä tässä aivan ihanat äänet. Ja sitten tässä on se toinen puoli. Löysin lisäksi aivan ihanan semmosen voimapaikan, missä on se on keskellä mettää, 2 semmoista isoa kiviä ja siellä istuin pitkät pätkät tossa eilen ja meditoin ja kyllä se on niin eri lailla maadottaa se meditointi luonnossa. Karma, tänne päin. Tule. Hienoa. Niin ihan eri lailla maadottaa se luonnossa meditointi. Ihana lintujen sirkutus. Kevät tulee pikkuhiljaa. Valo lisääntyy ja nytkin vähän pilkistää tuolta aurinko, mutta tuossa on pilviverhot eessä, niin se ei oikein pääse näkyviin. Mutta ihanaa päivää kaikille. Palataan taas. Moikka!